Halo? Sä olit soittanut. Niin, niin siis, mä nyt en tiedä, okei, anteeksi siitä, että mä nyt oon soittanut tästä asiasta sulle, Mut mutta mitä... ja sä tiedät, että täällä on mulla niinku Tolvasen Hannu kuollut täällä mun asunnolla. Juu, Mutta se, tiedän. että mä en tiedä, niinku, että mitä se viharaho levittää musta somessa. No mut Ja mitä sä sanoit, että kuvia pitäisi poistaa? Mitä sä sillä tarkoitit? Niin, kato, kun mullahan oli poliisi, niinku näähän oli, mä vasta tänään sain nämä puhelimet takaisin. Niin? Niin kato, että niinku, kato kun mä jaon kuvia siitä Tolvasesta, kun se istui täällä ja se kusi housuun. No miksi sä semmoista oot tehnyt sitä? Niin Jesselle jaoin. Niin ja kuvat. Facebookin seinälle Niin. kulma. Niin, mutta mä poistin ne kuvat heti välittömästi. Aivan, mutta mikä siinä oli sitten? Miksi et sä soittanut apua, jos kaveri on huonossa kunnossa? Mistä mä sitä tiesin, että se on niinku, mä luulin, että se on ihan normaali reaktio, että joo, että se on niin kännissä, että se kusee housuun. No en mä tiedä, onko se ihan normaali. Pitää totta kai sitten mennä kattoo vähän, tsekkaa, että onko kaveri... Kyllä siinä pitäisi vähän niinku katsoa jo vähän, että onko hyvässä kunnossa. Niin, mutta mistä helvetistä mä tiedän, että jos se on niin saatanan kännissä ja muutenkin, niin kuin, että jos se vetää nappeja ja muuta, niin kuin se on ihan sekaisin, niin eihän mä tiennyt, mä kävin itse, mä olin niin väsynyt, mä kävin nukkumaan aamulla, heräsin, niin ei ollut mikään mukava aamuherätys, että mä rupeen Tolvasta elvyttää. No mites muuten kukas ne napit oli sitten antanut? Itsehän se niitä kauhonaamariin. Niin se oliko sanoiko se, että ne oli sen omat napit vai? Mitä? Kenen nappeja ne oli sitten? No mitä se muuta täältä löyti? Niin annoiko sä ne sille? Niin, no puoliväkisihän se vähän niin totti. Okei, no mä en kyllä tästä asiasta tiedä erikoisemmin, mutta kuuluu vaan, Joo, että... rikostutkinta on tässä nyt vireillä, että syötetäänkö mua nyt kuolemantuottamuksesta vai heitteilejätöstä, heittelepanosta. Mut on niinku kerran nyt jo niinku asetettu syytteeseen ja sitten se on poliisi Niin. tutkii mitä tutkii. Täältä on kaikki kuvamateriaalit otettu ja mulla on vielä läppärit ja kaikki niinku mulla on vielä poliisitutkinnassa. Ja tässä niin nyt vielä tutkinta on kesken. Ei tässä nyt voida sanoa. Ja mites muuten tuo Ile poisti videot YouTubesta, mä en tiedä mikä sille tuli, että oot sä Ilestä mitään kuullut? Mä oon koittanut olla yhteydessä, mutta se ei vastaa puhelimeen, ei vastaa kännykkää, eikä mitään muuta. Että se on ehkä nyt parempi, että antaa vaan sen asian olla. Eikä siitä kannata ruveta siitä asiasta enempää jauhaa. Onko niinku Ile, lähtikö se niinku pois suoraan vai kun poliisit tuli? Niin, poliisit tuli hakemaan mut koppiin, niin Ilkka lähti 20 minuuttia aikaisemmin. No miksei se Ile sit ite jäänyt kanssa siihen mukaan, jos kertoo tämmönen tilanne, niin pitäisi senkin olla siinä mukana sitten? Siis sehän oli tullut tänne perjantaina. Niin. Ilkka, niin. Niin sehän oli täällä yötä ja sitten mitä tässä tapahtui, niin eihän se mitään muuta kuin Tolvanenhan makasi tuossa lattialla ja minä nukuin tässä sängyllä, kävin nukkumaan. Niin, ja mutta eikö se, kunhan sen pitäisi, Tolvanen makasi maassa lattialla. Mutta kaikki, ketkä on siellä ollut siinä tilanteessa, niin pitäisi ne jäädä sinne vielä sitten kumminkin, että eihän se nyt voi, että tuo yksi lähtee pois sitten. Niin, yksi lähtee pois ja minä lähden putkaan. Niin. Onko se sitten lopputulos? Niin, mä en tiedä, miten se, lähtikö se Ile, sanoiko se yhtään, että nyt jää tähän? Ajattele, mä olen ollut 3 päivää vangittuna poliisivankilassa tämän tapahtuman tiimoilta. Joo, totta. Niin. Ja mua on kuultu asiasta. Joo, niin sua syytetään jostain vai sitten? Niin, heittele jätöstä, heittele panosta. Eihän mä nyt jumalauta Tolvasta heittele jättänyt, kun se itse soitti mulle, että se ei ollut saanut viherahoa kiinni, niin se soitti mulle illalla, että joo, että onko se himas? Niin mä sanoin, että joo, niin voiko hän tulla tänne? No joo, no se tuli tänne.
Ja Mutta kyllä se varmaan, varmaan ne, mitä otit kuvat sitten, niin vähän sillä lailla vaikuttaa, että se olisi heitteille jättö. Niin. Poliisilla on videomateriaalia, mä oon tehnyt kuvamateriaalia, niin kuin, että mä oon tehnyt videotakin, mulla oli Nikonin digikamera, millä mä kuvasin vielä. Tolvanen makas tuossa lattialla, niin jotain se siinä örvelti ja se puhuu unissaan ihan sekavia. Niin, no joo. No siinä, oli ihan muissa maailmoissa. No siinä tilanne tietysti siinä olisi pitänyt soittaa jo vähän niin kuin apua, että se tietyllä lailla meni joo, sitten vähän ohi. Ei, kuule, mä en tiennyt miten mä siihen asiaan reagoin. Kun täältä mut on kopitettu aikaisemminkin, niin se oli ehkä parempi, että mä en sitä ambulanssia ruvennut tähän hätään soittamaan. Koska jos mä soitan 112, niin täällä tulee vähän muutakin kuin 112. Niin. Ambulanssi. Ei täällä täällä saa apua vasta siinä pisteessä, kun sanotaan, että nyt on todellinen elvytys käynnissä. Niin niin kyllä eikö tässä niinku, eikö tässä tullut yhtään, eikö sulla tulee saatana, niin tää tulee niinku silleen sanotaan, että 2 minuutin syksyllä. Eikö sulla tulisi vaikka yhtään mieleen, että tää voisi ollut vaikka jotain tapahtua aikaisemminkin, että tää oli vähän niitti siihen. Mitä? No jos ajatellaan sitä kaasuhommaa, niin tämmönenhän olisi voinut pahempikin tulla, että olisi voinut syttyä palanko kämppä ja kaikki kuolla. Niin, no nämä on nyt niitä esimerkkejä. Mutta se, että mutta siis tarkoitan, että tulee johonkin vittu radiolähetykseen taas. No kyllä, tässä nettiradio on päällä, mutta... Joo. Niin, mä en oo sitten mikään julkisuuspersona. Et tiedoks vaan, että jos tää menee johonkin julkisuuteen, niin mä laitan sulle estot muuten päässä saman tien. No ei, mutta nyt keskustellaan nyt tää asia, miten tää on. Mutta siis ajatellaan nyt, eikö se kannattaisi kaasu lopettaa? Sun pitää ymmärtää tää vitun fakta, että tää ei ole mikään julkinen tieto. Ja jos sä julkaiset tän, niin, niin mulla on oikeus nostaa sua vastaan rikossyytä. Ai mistä nostaa syytä? Mistä nostaa syytä? Niin, jos sä julkaiset tätä johonkin ilman mun lupaa, tätä keskustelua, mitä mä sun kanssa nyt juttelen. Onks nyt niinku tässä, että mä oon tehnyt rikoksen vai? No sähän teet rikoksen siinä kohtaa, jos sä julkaiset tän meidän puhelinkeskustelun. Tää ei oo mikään YouTubeen julkaistu kyllä. Mutta niin, mä en tiedä, onks mä oon niinku tehnyt... johonkin radiolähetykseen tai mihinkään. Onks tässä niinku semmosia tietoja, että se on niinku ne on sua vastaan sit nää tiedot vähän, että jos sä oot puhut poliisille tosiaan eri sanoja tai tällainen, niin onko tässä niinku vähän semmoisia, että muut ajat syytteekseen? Mitä helvettiä? Siis mitä? Mitä helvettiä oikeasti? En ymmärrä, että... Niinku, että en ymmärrä oikein, että... Mä niinku koitan niinku ymmärtää, että se viheraho ja se niinku koittaa mut vaan niinku ahistaa ja laittaa mut kuseen. Niin sä et niinku ymmärrä no totta, mä ymmärrän, että kyllä varmaan kaveri vihanen on saatana, vanha kaveri lähtenyt, niin Anssi nyt vihanen. Kyllä mäkin Tolvasen Hannun tunsin. Seurannut YouTubesta ja medioista ja lahjoittanut sille tavaraa ja ollut mitä ja siellä sun täällä. Pitää ottaa vallan huikkaa kyllä perkele. Mut tällä olisi voinut käydä ihan kenelle vaan kyllä, että meikäläisetkin olisi voinut käydä, vaikka mä siellä kävin. Niin, että ei se kato aikaa eikä paikkaa. Mutta se lähtö tulee, niin se tulee. Niin, mutta tarkoitan tässä, että ei se mikään... raaka vertauskuva. Mutta on se aika vaarallinen, jos siellä kaikenlaisia pillereitä on sitten ja niin voi lähteä henki. Joo, mutta en mä nyt usko kumminkaan, että ne mun pillerit on vaikuttanut juuta eikä jaata. Et jos sillä on jotain sydänsairauksia ollut aikaisempiin ja jotain verenpainetautia ja verensokeritautia, se liika alkoholi on ehkä boostannut sitä sen taudin kuvaa. En osaa sanoa yhtä asiaa. Niin 60 volttista niin se täällä joi 60% alkoholia. Ja Ilen 60 volttista vai? Niin. Ilkan antamaa 60 volttista vodkaa, mikä on ostettu Koskenkorvan vodkaa, mikä on ostettu ihan alkuunsa. Joo, et ei siinä ole sitten ollut sitten mitään, että Ile ei ollut mitään laittanut tai mitään.
Mä en kuule niistä pulloista tiedä. Mä en oo huippaa niistä ottanut, kun mä oon ollut lauantain ihan täysin selvittää. Paitsi ottanut vaan kaasua. Niin, teillä ei ole mitään rähinää ollut tai mitä? Eihän se ainut mitä Hannulla rusahteli ne kylkiluut, kun mä elvytin sitä. No. Mutta Ilkan kanssa mulla oli perjantaina, mä vähän ärähin sille. Niin mitä nappeja siellä on sitten ollut sitten? Niin mitä? Mitä nappeja siellä on sitten Hannu mahdollisesti saanut, jos sä et ole itse antanut vai? Niin, mitä ryynejä se on multa tosta kaivannut tosta kaapista? Joo, täällä on tosiaan Diabame ja Olance, Beania ja mitä niitä on ollut sitten vai? Niin. Eikö siinä nyt ollut jo tarpeeksi? Joo. Mut se on vähän niin ja näin, että tilanne on kyllä aika vaikea niinku tällainen sanoa, mutta ikävä tapaus kyllä. Kaikin puolin. Mutta kyllähän se siinä... Nyt ymmärtää, Toni, että sun pitäisi Toni nyt ymmärtää, että se kaikki, mitä siellä julkisuudessa puhutaan, jauhotaan, se kaikki, mitä siellä selitetään, ihan puuta heinää. Ei siinä kannata puuttua, ei lähteä kommentoimaan. Kaikki ne asiat sun pitäisi niinku painaa niinku siihen kovalevylle jo pikkuhiljaa. No siis kyllä sen asian olla. Mä koitan nyt elää rauhallista elämää. Mä en todellakaan ryyppää. Ja mä en aiotko lopettaa kaasun käytön? Mitä? Niin aiotko lopettaa kaasun käytön vai? Se tulee se hetki jossain kohtaa. Se on tietysti hankala, mutta kyllähän se tietysti, jos ajatellaan tämä tilanne, mikä on niinku, ehkä se koetettaisiin vähän niinku selvinpäin olla kaikista aineista. Niin. Pystyisit olemaan ilman alkoholia? No kyllä sitten jossain kohtaa pystyisi. Niin. Heitetään vähän vastapalloa kysymys. Totta kai pystyn olemaan. Mut siis lähetyksiä mä vedän, niin mä tykkään ottaa alkoholia. Niin. Tiedätkö mitä? Mä en tee lähetystä. Mä oon selvinpäin muuten. Mä oon vetänyt kaasua yli 12 vuotta. Miltä kuulostaa se, että mä olen päihderiippuvainen ihminen? No on se paha asia. Mä oon vetänyt putan ja mä oon yli 12 vuotta impannut. Miltä kuulostaa? On se paha, mutta siinä on tietysti omat... Niin, on se paha. Niin. Mutta se on ihmisen itse oma päätös. Jonkin verran kondiksessa, mutta ei sen verran kondiksessa, että niin et tajuu soittaa ambulanssin vasta niin kuin 8 aikaa aamuun. Joo, kun mä herään. Jumalauta. Eihän mä nyt jumalauta yöllä täällä, eihän mulla perkele mikään digitaalikello ole, että niin kuin vahtimassa, että milloin sillä satana sydän tykyttää ja milloin ei. No eikö se, siis mä satana Henkka, saaks mä puhua? Vittu makaa. Saaks mä puhua Hei, siis tosta asiasta, että tohonkin, jos itse tahtoo niin lähtee, että hoitoon, katkaisuun. Niin. Esim. Täällä nyt puhuttiin Topats. Topatsihan on mennyt semmoisen katkaisuhoitoon, missä ollaan sit siellä ja siellä ollaan selvinpäin. Niin. Ja se voi aina ihmiselle tehdä parempaa kyllä semmoinen, että ollaan vähän siellä katkoon. Niin. Ollaan vähän niin kuin aikaa jossain vähän niin kuin semmoisessa niin sanotusti muumilaaksossa ja sitten tullaan niin kuin viettää tänne sitä normaalielämää ja palataan takaisin arkeen ja taas niin kuin se homma niin kuin back to the game. No ei siinä jos itse, se on siitä tahdostakin kanssa se, että haluaa sitten lopettaa toi jutun, niin. Niin, tässä on 1-1-T-2-2. En mäkään niinku joka päivä ryyppää, sen mä sanon, että mä en koko ajan niinku käytä alkoholia. Niin. Mä oon ollut entinen alkoholisti. Tiesitkö sä sitä, Toni? No en ihan varmasti tiennyt, mutta eikö se voi olla muitakin. Tai niin. Entinen on entinen, ei jos niin, ei sitä voi sanoa. Nuorena kollina kova ryyppäämään. Niin mut tunnettiin niinku siitä, että mä olin kova trokaa viinaa.
Henkka, Tota, sitä ei voi niin. sanoa entistä, vaan se on aina se alkoholisti, on aina alkoholisti. Niin, mutta se, että alkoholisti on aina alkoholisti, niin vittu, jos mulla on pullo koskenkorvaa, niin vittu, se on vasta saatanan perkeleinen ikänet kostuu vasta. Joo. Mullakin pirtupullo päivässä, niin vittu se riitti. Mites täällä, haluatko täällä ihmiset kysyä, kun tässä on nyt kysymyksiä ihmiset, jos haluatte laittaa Henkalle, niin siitä vaan. Joo. Mutta nyt niitä voi laittaa niinku toistaiseksi vielä, että mä en tiedä, että mun puhelin on sitten kuuntelulinjalla. Et tiedoksi vaan. Juu. Ei mä tässä muutenkaan soita, niin soita kun sä soitit. Niin. Niitä tässä pikkasen otan viinaa. Takaisin. Mitä? Pikkasen tässä tulee viinaa otettua kossu sisuviinasekoitusta. Joo, sä voit ottaa ihan munkin puolesta. Ihan miten lystäät, mutta että niinku ymmärtää, että ei sitä viinaa kannata kitota niinku kaksin käsin. Täällä joku sanoi, kysy siitä tyynystä, mikä tyyny? Sitten joku kysyy, missä Ile vain, Ile. Ei oo täällä. Mä en kyllä tiedä, mikähän sillä Ilellä, sehän poisti videot jo. Joo, se on. Antaa sen asian nyt olla. Sovitaanko nyt näin? Juu. Joku kysyy, että meinaako Henkka asua Nastolassa jatkossakin? Pasi asuu vihaisena vastapäätä. No miten tähän asiaan pystyisi reagoimaan? Antaako sen asian nyt olla? Eletäänkö me nyt rauhallista elämää vai pitääkö tässä oikeasti ruveta riitamieheksi? No ei, kun joku ihminen kysyy. Voinhan mä ruveta siis niinku oikeasti vittumaiselle tuulelle. Mä käyn aamulla autossa puhkoo renkaat ja sitten niinku semmonen, niinku, että aloittaa se aamu sillä, että sitten että aamupäivällä puhkotaan toiset renkaat ja iltapäivällä uudet. Että siinä ei mitään muuta kuin, että otetaan siinä semmoinen pikku pilluralli, että siinä mitään muuta kuin renkaan puhkomisreissua, niin sitä kun pyöritellään siinä niinku ihan semmoinen niinku 24/7, niin siinähän sillä on ihan kivaa puuhasta. Niin tarkoitatko sä viherahoille vai? Viherahoa tässä tarkoitat vai? No ei mä tiedä, kannattaako sitä nyt tommosta mennä sitten. Että... Niin, mutta jos niinku oikeasti vihamiehen itsestään haluaa, niin musta saa aika vittumaisen vihamiehen. Ja sellaisen saa, jos haluaa. No mutta joo. Niin sitä ei tarvi ruinata. Eikä mun mielestä Pasissa ollut mitään vikaa. Niinku, paitsi kun Tolmanen kuoli. Sen piti tulla vielä kameran kanssa kuvaamaan tonne, kun mä olin tossa noin, kun poliisit sanoi mulle, että mene tupakalle tonne ulos. Kun sä ymmärrät varmaan, että kun mä olin tuon kaasupullon kanssa tossa noin, että mä en pystynyt olemaan ilman sitä. No joo, mä olin kyllä. järkyttynyt siitä tilanteesta. Mut kyllähän... Niin sen piti sen satanan molopään tulla kuvaamaan tohon noin mua kameralla. Et perkeleet joo, että niinku siinä niinku mä sanoin silleen, että joo, että kun mä koitin olla siinä keittiössä. Ja siinä tuli hauturitkin paikalle. No joo. Niin koitettiin vaan saada... Tossa joku muuten laittoi, että kyllähän sä nyt... Tossa on nyt vähän niinku, onko sä nyt... Eikä tää on uhkailua tuolla Pasia kohtaan vai? Mitä? Ajattelin vaan, onko tässä nyt uhkailua, kun vähän sillai... Teillä on nyt riitaa, niin näköjään, niin onko tässä nyt vähän uhkailun merkkejä, että vähän sinne Pasia kohtaan vai? Siis niin, ei mulla ole mitään häntä vastaan, niin kuin mä sanoin. Sulle ei nyt taas niin kuin mennyt kovalevylle. No vai niin nauhoitatko sä nyt tätä keskustelua taas johonkin YouTubeen? Ei kun ajattelin vaan, kun sä tuossa rupesit sanoa, että sä menet puhkoo renkaita tai muuta vastaavaa tällaista. Niin, no se nyt oli läppä, heitto. No, mä en tiedä, ymmärrätkö sä nykynuoriso, hei, onks tässä mitään läppää? Hanski kuoli, onks tässä niinku läppää vaan? Mitä vittua oikeesti? No ei, mun mielestä tässä niin, ei tässä ruvetaan mitään läppää heittää. No moro. Vittu äijä rupee läppää heittää, saatana, että Hanski on tuossa vähän aikaa sitten kuollut, niin vittu läppää heittää. Oi vittu oikeesti.
Nyt lähti äijä, satana. Perkelee. Jatketaan musiikilla. Ja mitä vittua oikeesti? Äijä rupee vittu läppää. Joo, tässä on läppää nyt. Joo. Moro. Nyt se niinku lopetti puhelun sitten. Suutahti. Ei kun ihan oikeesti. Jos mietitään asiaa nyt Henkka, niin mitä tuossa nyt selitti, että joo. Nyt ruvetaan sitten läppää heittää. Jaha. Nauhoitatko tää johonkin? Kyllähän mä sanoin, että mulla on tässä lähetys päällä, niin vittu se on, en mä tiedä, ei se tajuu näköjään mitään. No musiikkia jatketaan. Laitetaan Jössi Järvenpäätä vaikka toivebiisiin, niin mä käyn kusella. Ei vittu oikeesti. Onko se toi biisi? On se varmaan.